Moutsi katos ihan etupihalla. Mitäs tää on? Korjausta. Joo. Parempi ensin. Kiitoksia. Joo, mutta älä näytä tolla. Saiko se korjattua jo? Se lähti Juu, se sai karkuun korjata. tänne. Niin juu, se lähtikin karkuun. Missä se on? Siinä edessä vissiin. Siellä. Mutta sä kuolit. Oona. Sano sinä karvaksi! Somalialainen. Ammu se. Ajoiko se just roope yli? Äi. Ajoit sä just Ampukaa roope se yli? kumit. Ampukaa se kumit. Mä osu kumeihin. Taisin. Että se on. Mä en osuis kumeihin, sori Fabu. Sä tiedät, mä en ois osunut. Että levitä on. Ette osaa ampua. Ja oma. Aina ammu tota päähän, osaanko nyt? Eikö osata vai? Niin. Eikö ne osaa? Kyllä nyt osuu ainakin. Eikö tonnia vittu just Otakki se nervi. Otakki se nervi. Ei mitään unoha. Mitä? Missä se on? Kardea. Oi! Mistä tuote? Ei vasta kysymykseen. Toinen oli sit taas Mitä? Miltä mä näytän? Miltä mä näytän? Mennään, mun pitää tarkemmin kattoo, sä näytät ehkä tuolta Simpsonilta. Kysymys oli, että minkä väriset sukat sillä on. Ootakko se pitää pysähtyä, niin Joo, kato tätä vähän lähempää. Tätä vähän lähempää. mustat ne on. Oikein Joo, väliin. oikein vähän. Nyt tulee- Sai kysymyksen oikein meillä. Tulee nyt sellainen kysymys, että eikö sinä sanonut, että sä oot 13-vuotias? No mä oon niinku 20 ja 13 niinku. Kuullaan. 20 ja 13. Minkäs väriset sukat mulla on? Sulla on vihreät. Voi vittu, väärä vastaus. Isä vasta ensi kerralla paremmin. Matkasa. Mä käyn vähän... Kättä ylös. Näin osa. Ei, Ehti kuolee. Ei, perkele se. varoitus sulle. Lyö sitä. Mikä? Varoitus siitä, Nyt mehkö. vittu mä polvilla. No hemmäkö ei polvilla pakko mennä? Joo, tapa. Tiedätkö mit? Tätä on hyvä mennä polvilla. Ammu se ampuu. Se ampuu Mitä? mua. Onks toi Ammu se. Ammu se nyt vittu, please. Koiralle. Ei se tiedä mun live, sakki vittu live pois. Ei väärä, ei. Äkkiä live pois. Ei hauska. Ei mene vittu takas polvista. Tanssi vielä kerran älä, kaveri. Hakataanko nää? Vittu siihen Mä oon sitä mieltä, että hakataan. Hakataanko? Nopea vaan. No niin polville. Oven. Älä mua! Oo. Ei vittu. Et löit mua. Sä löit taas mua. Taas. Varo Eetu, varo! Mitäkään vittua, kaveri? Ei. Tekee niinku vittu. Mitä Vittu, bitch, mä Ei lyönyt mua. Kyytiin vaan. Vittu kyytiin. No jo ihan samppi, ampukaa se. Tuu kyytiin. se ase pois? Ota sieltä. Ei vitussa lyö se paskaks. Tääkseen. Totto jätkä. Bitch. Bitch. Bitch! Bitch. Ei vitussa mene turvalla. Puukata! Se ottaa sekin! Bitch! Bitch!